Moi Pou. Pou näyttää niin söpölle. Minä löytin sinua. Mitäs tehtäis Poun kanssa? Sori Pou. Mistähän Pou tykkäis? Haluskohan se vaikka jotain herkkuu? Nalle karkkei. Hyvä Pou. Otetaanpa jotain lisää vähän täältä. Otetaan candy stick ja jelly beans. Hyvä Pou. Aijaa. Nyt ei enää usko. No, mennäpä sitä vaikka pelaa jotain. Hei, mä keksin. Noniin. Hyppää, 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 hyppää. Miksi sä hyppää nyt? Hyppää, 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 hyppää. Miksi sä hyppää nyt helvettiin? Tässä oli tää